Tänään sitä lähdetään nyt sitten kokeilemaan. Joko ne kantaa ne pellot. Tai ensiksi meidän häätyy Urkille ottaa täältä mattoalustaksi ja vesikippo. Niin mukavampi viettää päivä tuolla traktorissa. Eikö niin? No on. Sittenpä sitä ei muuta kuin lähdetään taas narmauttaan tämä käynti. Tännehän tuli ruuhka. Kehtasin ruveta valittaan tämän jontikka, että olisi water separator täynnä vettä suodattimen pohjassa, mutta ei siellä mitään ollut. Täyttää löpöä. Siinä on pikkusen se anturin liitos palaa rikki, että se ei ole aivan niinkö viimeisen päälle tiivis. Niin jos se siitä vähääkään lähtee niinkö irtuamaan, niin se rupeaa heti huutamaan. Mitä mieltä oot noista lehmistä? Nyt siellä on taas kakkakuorma perässä ja lähetäpä pellot. Ja ei lähde mitään, meillä on tällä kiinalaisellakin yhteydet kunnossa. Sieltähän tuli RTK-koodi, testikokeilukoodit tuolta Hemminginkarilta. Aletaanpa katsoa, että saadaanko me tuohon lyötyä ne paikalle. Sitten kun vielä muistaisin, että miten se meni. Olikohan sitten tuolta. Joo, RTK:ta. Sitten tehdään tänne uusi. Hei. Nyt. Sitten pistetään tänne, että Carrera. Sitten meillä on näytössä SIM-kortti. Protokolla on... Sitä ei edes lue. Antaa olla tuo. Sitten IP-osoite on portti 2101. Ja täältä katsotaan NRTK. Ja sitten vielä käyttäjätunnus ja salasana. Katsotaanpa mitä se tämä Carrera meillä sanoo. Rupiaako etsin? Kato, sehän löytyy. Sentin tarkkuuteen päästään nyt. Kyllä sillä kelepaa sentin tarkkuudella paskaa levitti. No ei huono. Ei muuta kuin aletaan räimimään. Aitapa käsin vielä tämä AP-linja tähän, niin päästään sitten tuo seuraava pätkä vetämään aivan automatic. Napatapa siihen piste B. Oho, taas tuli paskaa oikein kunnolla. Nyt siinä on kärryssä niin 20 metriä tuo työleveys laitettu tähän automaattiohjaukseen ja ainakin äkkiseltään mitä tuosta katsoo, niin väittäisin, että se on aika sopii. Ehkä vähän leviämpikin voisi olla, mutta tuleepahan kunnolla paskaa, ei jää mitään tyhjiä. Mutta sen voi sanoa, että nyt kun on tuo RTK tuossa käytössä, niin kyllä muuten rauhoittu tämä ratti. Se on ollut tuolla epätarkemmalla HPP:llä, missä ei ole korjaussignaalia mukana, niin välillä jopa vähän hirvittänyt tuo ratin nykiminen. Tuosta otetaan ohjaus pois päältä ja maalaus, niin sitähän tietää sitten, että mistä aloittaa. Toki kyllä sen näkee tuosta pinnastakin, kun se on paskaa täynnä. Nyt kantoi ainakin hyvin. Jos koko tämä palanen kantaa yhtä hyvin kuin tuossa, niin ei ole enää mitään ongelmaa. Ei muuta kuin täyttää höyryä. Kiitoksia Karille. Kyllä tämä luo vahvaa uskoa siihen, että kannattaa se melkein tuo korjaussignaali hommata. Pelkästään jo tuo, että se rauhoittuu tuo ratti aivan niin huomattavia määriä, niin se kaikkia kuluvia osia todennäköisesti säästää aika paljon. Kyllä tämä voi olla mukavaakin tämä homma. Purkkikin väsähti.
Sieltä tuli justiinsa puhelu, kuulkaas, että maistuuko burgeri? Oma jauhelihaa kuulemma tarjolla, mistä tehdään pihivit. Ja siihen pikku sämpylät. Niin ai että, eipä lähteä maistimaan. Voin kertoa, että on hajut kohilla. Ja täällähän meillä on kokki itse. Kyllä. Ai. Se on tuoretta lihaa. Limusiinin jauheliha burgereita tulee. Sitten oli jotakin atria, jotakin uuttuuspekonia. Tuossa mä en muista mitä se oli, jotakin partakupekonia. Ai. Kun on burgerit. Tästä tulikin maisteluvideo eikä paskaa video. Tämä on täydenpalvelun talo, kun saa paskat ja ruuat. Kyllä ei tämmöistä luksusta kylvyntekoaikaa on normaalisti. No niin. Nythän meillä on täällä sämpylät, salaatti, tomaattia, jöijyä, sipulia, BBQ, mikä se oli? Joku superpekoni. Ja sitten omalta tilalta jauhelihapihvi. Ja ensiksi tietenkin haju. Hyvin hampurilaismainen. Lihaltakin haisee juustoinen. Alepa maistelee. Pehmeä. Sämpylä on tuore selvästi. Liha on aivan älyttömän hyvä. Paistoaste 5/5. Kyllä näitä voisi syödä, sanotaanko, että jopa ehkä vähän liikaakin. On hyvä. Aika usein tulee kyllä syötyä. Ja tasatarkkaan tietää, mistä lihaa tulee. Kyllä. Luomu nurminautaa. Voisin sanoa, että tämä on paras burgeri ainakin tälle vuotta, mitä on kerennyt syömään. On hyvä. Näihin kuvia, näihin tunnen. Nyt on maha täynnä. Ja ei muuta kuin taas jatkuu. Kuorma numero 9. Väkisinkin se rupeaa, tämäkin päivä kääntyy iltaan. Mutta kyllä me vielä joku tunti mennään. Älypeli. Sautta.
Sitä päästiin tänään melko lailla puoleen väliin paskantamista. Niin oikein tymäkän päivän kun huomenna pitäisi. Niin olisi sitten paskat levällä. Kokonaisuudessaan hyvä päivä. Ehkä vähän vähemmän olisi saanut olla auringonpaistetta. Välillä mennessä vähän niin sanotusti ahistaa, kun ei ole kyntemistä tuossa heti peräänsä. Mutta jos huomenna koneet pelaa ja saa nuo paskat levälle, niin sitten tätä joutaa kyntelemään luopuudessa. Siitä tulee aina hyvä mieli, kun saa lopettaa päivä sillä, että on koneet vielä ehjä. Siitä ei tarvitse ainakaan yötä vasten ruveta remontin tekoon tai edes heti aamulla. Pääsee saman tien jatkaa hommaa. Se on aina enemmän kuin 100 jänestä. No yksi kuorma vielä. Se ole keltään pois. On näin komia auringonlaskukin. Niin käydä nyt viimeisen tuo yksi vielä. On pahan vähemmäksi huomisella. Nyt se kärry särkyy sitten, kun vielä alkaa hevosta. Ei passas ahanehti. Se on vähän semmoista. Sinnepä se luikahti viimeinenkin kärryinen paskaa tälle päivää pellu. Kaikki kunnossa. Ei tullut remonttia. Hyvä fiilis. Huomenna jatkuu hommat. Kaikki pelasi. Automaattiohjaus toimii nyt sentin tarkkuudella. Hampurilainen päivällä 5/5. Tosi hyvä päivä. Huomenna jatkuu. Huomenta. Nytpä sitä on käyty nukkumassa. Ei tarpeeksi, mutta on käyty. Purkilla on kyllä virtaa heti aamusta. Ei poika paljon kainosta. Alkaa olla jo toukokuun loppua ja tuulee niinkö Siperiasta ja aivan kylmä. Tää mölliskyt. Alako Lietelanta haissa? Kuka se täällä on? No sehän on tietysti urkkipoika. En mä yleensä hienostele tuolla, että ottaa noita saappaita pois, mutta kun se tuo pikku urkki on täällä, niin ei vittis aivan tuota lattiaa tuuskata täyteen paskaa, kun se on sitten tämä koirakin aivan paskassa, vaikka sehän kyllä siitä varmaan tykkäis vaan. Niin. Sitten pellolle. Muutenhan meillä menee oikeinkin hyvin tämä homma, mutta yksi pikku vaiva, kun vettää tuota lonkankoukista ja niin juntturaa, että meinaa tuntua alaselässä perseessä. Ei anneta sen haitata. Mutta se ei tuu vanahus yksinä. Ei tämä ole mikään hyvä merkki, että tässä vaiheessa kylvynteku alkaa jo lonkankoukista ja juntturoimaan. Sitten nyt ymmärtäisi, että jos alkaa olleen kylvynteon loppupuoli ja istuu sen 16 tuntia päivässä traktorissa pelkästään ja käy sen muutaman kerran kusella, että saattaa vähän joku paikka jo juntturoja, mutta tässä kohtaa niin saapa nähdä mitä tästä tulee. Ja täältähän se meillä työmaa auki. Eihän minä muistanut laittaa tuota automaattiohjausta lämpiä. Tämä onkin nyt hyvä testi kokeilla, että miten nopea se tuo RTK meille linjat hakkeepi. Silloin kun siinä ei tuota korjaussignaalia vielä ollut paikallaan, niin se on aina vähän ootatuttanut, että se haki ne satelliitit kohilleen, mutta käsittääkseni nyt kun siinä on tuo korjaussignaali päällä, niin
sen pitäisi löytää ilmeisesti linjat meille kohdille vähän joutuisammin. Raksuttaapi. No niin, nyt se heräsi. Ja kellokin näyttää jo 2. Ei se aivan ajan tasalla ole tämä meidän mööpeli, mutta se ei vaikuta siihen, että minkälaisen linja se tuohon hakkee. Jaha. Akreita. Ei. Nyt ei anneta kiinalaisille tietoa. Can't operate. Ei operaatioita. No niin. Siellä näkyy vielä punaista. Failet. Vähän lähti hyvin. Töissä ajaa vähän eteenpäin. Kato! Siinä ei mennyt kuin muua sekunti. Ja siellä on tarkkue kohdillaan ja linja kohdillaan ja ei muuta kuin kovaa ajoa. Kyllä rupes manuaalista miestä nyt automaattiohjatuttaa. RTK-signaalia voi suositella kaikille. Sitten ei muuta kuin hippulat vinkuen paskaa levälle. Tästä kun silmällä nyt katsoo, niin mä eilen tulin tyhjän kärryn kanssa tätä linjaa, missä näkyy tuo suora linja, niin mä heittää nyt ehkä jonkun, sanotaanko 10 senttiä tuosta kun renkauraa katsoo. Pitäisköhän tämä kalibroida toi näköisesti. Noinpa se tuli kärry tyhjäksi. Ei muuta kuin hakkee seuraa. Se alkaa tämä keskimmäinenkin lohko nyt olleen melko lailla puolin välissä. Tuohon on nyt jo levitetty, niin se on tämä kulku tässä tästä keskeltä palasta, niin siirrytäänpä nyt tänne toiseen reunaan. Ei tarvitse koko ajan tallua tuosta paskan päältä sitten kun ajaa pois. Kyllä ne vähän meinas punnelle mennä jo nuo kolat tuolla, mutta jospa ne jotenkuten nyt siinä kuitenkin vielä pyörii. Let's see. Tässä kävi nyt sillä tavalla hassusti, että pikku pyöräkoneesta pasahti letku. Joten mennäänpä loppuillaksi kyntämään, niin ei oo niin kiire niiden letkujen kanssa. Kerkiä rauhassa laittaa ja siellähän on nyt paljon pinta-alaa mikä kynnetään. Kaunis ilta kynnettävänä.
Noista kerättiin kyntää joku, sanotaanko 5 hehtaaria. Kello alkaa olleen 10, niin lähdetään välillä elepymään. Ja huomenna toivottavasti saadaan kaikki paskat levälleen loputkin. Huomiseen. Tuosta pomppasi tuosta kärrystä tosiaan nuo kolaketjut muutaman kerran eilettäin ja illalla vielä katsoin, että siinä oli muutama kola mennyt tällainen pikkusen niin punnelle. Niin. En tiedä onko se syy vai seuraus vai syy ja seuraus vai miksi se pomppasi se ketju alun perin kulkemaan vinossa se hampaa yli. Mutta todennäköisesti sen takia ne on nyt sitten osa mennyt punnelle, niin koitetaanpa käydä pikkusen oikaisemassa, katsotaan saanko oikastua, koska nyt kun on punnella, niin se pomppaa se hampaa yli joka kerta todennäköisesti. Jos sitä vaan jatkaa tulee, antaa olla. Yritetään saada suoraan ne kolat, mikä sitä jatkaa paskalullista ja katsotaan, että pomppiiko se sitten. Lyönpä tästä vähän suojavaatetusta ensiksi. Saa jättää tuonne kauhaa haisemaan. Räätälille pitäisi viedä. Löystäpä aluksi tätä pohjakuljetinta, niin saahan tuonne lankut alle. Sitten vaan koitetaan pätkien lekalla tällä ja katsotaan, että alkaako ne oikein. Kyllä ne saa ainakin kirrausvaraa alkaa olla jo melko tapissa. Tulee aivan älyttömästi enää kierrettä tässä kiristystangossa tai ruuvissa on. Löytyiköhän tuo tarpeeksi? Otetaan varulta kaikki, niin ei tarvitse ees taas juosta sitten tossa. Joo. Eiköhän tuo piisaa. Sinne meni. Ja työkalut. Hieno saatu työkalu. Pystyisikö se siinä? Se on otasa kohta. Onkohan meillä kaikki tarvittava? Lähdetäänpä kattelemaan tänne. Kärry. Oi. Eipä tietenkään ne on ne kolat täällä nyt kohdilla. Sitä pitää käyttää tuota kuljetinta sen verran. Brrr. Nyt nuo on tuolla. No ei se haittaa, ne kulkee tuonne perälle. Osaako ykkösen? Vähän jännittää. Tätä ei sitten leikata. Oho, alkoi biisikin huu. Se on siinä. Kirrotaanpa vähän välissä, niin saahan kuitenkin kohille nuo kolat. Minkä se nyt keksi? Tuo oli mennyt perhana. Nyt se rupesi liikkua. Kyllä se tuo oli väärässä asennossa. Tuossa taitaa olla eka mikä on punnen. Heitäpä vielä vähän. Joo, ja 10 on hyvä ennen. Kyllä ne nyt on tuolla ylhäällä. Eihän ole vielä pahasti, mutta kyllä se voi, jos se vettää tuon toisen pikkusenkaan eellä ja tuo sitten ylempänä, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 on vähän niinkö. Miten hän liikkää? Katsotaan. Ei kerta kaikkiaan löyä semmoista konstia, millä nuo sais hakkaamalla oikeamman. Pitäis varmaan käyttää irti nuo kaikki. Ottaa pöydälle taikka sitten jopa uusia. Mutta ei tähän hätää sattuun kummemmaksi. Kyllähän ne killisä on kumikki. Joo. Kyllä mä vähän luulen, että tämä ei tuu menestymään, mutta. Pakko kanssa on kokeilla ja pistää uusia kolia tilluun sen varulta. Niitä ei varmaan tuoltakaan saa mitenkään niin tiukalle tuonne ja sinne ei kyllä mahu hakkaamankaan sitten. Se on vähän nyt kun ne on löysällä, niin ne pomppii pian. Antaa periksi.
Tuonne väliin pitäisi saada joku helvettiin jykevä rauta ja tuulta jollakin 5 metrin paikalla vääntää putkipihteen, niin en tiedä mitä sanois. Kyllähän me semmoista vielä kokeilla, jos sillä Markolla on tuolla putkipihet, niin lyön tämän tänne väliin. Sitten kirjoitan tuo ketju, että se on aivan jeti. Nyt. No niin, kokeillaanpa kirrata ja katsotaan, että tuon kun saisi tuohon jäykäksi ja sitten pääsis vääntämään. Kyllä me sitä vielä kokeillaan. No meillähän loppuu kirrausvara. Kyllä kai se on oikeesti lyhennettävä tuota kettinkiä. Ei viittis millään ruveta lyhentää nyt noita kettinkejä, niin täällä alkaa olleen varat kohta loppu tuosta ruuvista, niin laitetaanpa tuosta vähän vyllinkiä väliin ja katsotaan, että saataisiko me vielä kunnolla kirjellettua. Täällä kuitenkin on jonkun verran varaa tässä itse kiristystangossa. Niin katsotaanpa rupeaako se meillä vielä kirraamaan tämä poho ja kuleti. Joo, sehän tulee vielä paljon. Tähän oli muistaakseni joku ohjesääntö, että miten paljon tuolta välistä periaatteessa pitää näkyä, niin voisi se vielä katsoa sitten. Nyt alkaa niinkö jousi selvästi kirraamaan. Joo, sehän tuli vaikka kuirutkasti. Se alkaa olla kirjellä oikeesti. Sitten tehdään tämä sama homma vielä tänne toiselle puolelle. Te katsoin tämän puolen vetoratasta tuolla perällä, että se alkaa kyllä olleen uusimista vain. Kertokaapa kommenteissa joku, joka tietää, että pystyykö se rattaan kääntämään niinkö siinä samassa kohtaa ympäri näin. Se varmaan pystyy kääntämään ympäri, mutta onnistuuko se suoraan näin tähän siihen samaan kohtaan, vai pitääkö se laittaa esimerkiksi tuonne toiseen reunaan? Ei tähän kärryyn tullut vielä koskaan värkettyä noiden vetopyörien kanssa. Tällä puolella meillä nyt on se lankku, niin se ei voi suoraksi varmaan tullakaan tuo kiristystanko tuossa. Veitäpä sillä lailla aivan jetisti kiinni ja katsotaan, että ottaako se tiukaksi tuohon. Nyt tämä on ainakin huomattavasti jo sisemmällä tämä jousi kuin vaikka tuossa vieressä. Tässä olla aika kirjellä, kun ei enää saada poikki koko paska kohta. Jätetäänpä vähäksi aikaa siihen. Saapa näin. Chop, chop, chop. Hop, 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 hop. Ja miten näitä puhtaita putkipihtejä aivan hieroa hirveästi tuonne paskasekkaan. No ei tämä kovin kirjalla on vieläkään. Katsotaanpa mitä meillä sanoo. Onko tässä mitään järkeä tässä ajatuksessa? Ui perri. Nyt se on siellä. Paskas ja savoi hele. Oi saa. Elähän mitään. Tiedä vaikka se vähän jo oikees. Tämähän voi toimia tämä meidän kötöstys. Katsotaan mitä se tämä sanoo. Sehän oikees. Nyt tuli hyvä mieli. Se on kola suorassa. Loppupeleissä aika pehemmiltähän tuo jo tuntui, kun otin tuon kauhean paaka, että saa sillä väännettyä. Nämä meni näillä julmilla pihteillä aivan ilman vipuvarttakin. Sehän on aivan suorassa. Nyt ei muuta kuin sama homma jokaiselle. Yes. Oli näköjään taas piti vähän muistella, että miten tämä tehdään. En muista kyllä, että olisiko ikään tehnyt näin, mutta onhan se mahdollista. Nytpä ne olisi kolat kutakuinkin suorassa. Onhan sillä pientä heittoa noin vanhoisavi muutenkin. Mutta ei ne nyt enää ole niin kuitenkaan punnella, että se pomppaisi tuo ketju yli tuolta rattaasta.
Sitten ei muuta kuin ne pitäisi saada kirjalle. Ensiksi kyllä virrautetaan vähän näitä paskasia työkaluja tässä. Tämähän se taitaa pieni, mutta pippurinen olla. Tämähän näyttää nyt paljon kirjaimelta. Tuohon on aivan löysällä tuo toinen, niin kai sitä häätyy kirrata sitäkin ja tehdä siihenkin nuo palaset, jos se ei kirraa tarpeeksi. Nyt me katsotaan se ohojat tuo. Tässä. Minimi 5 milliä, maksimi 12 milliä on tuo rako. Jokohan mennä mittaa. Hei, se on mulla täällä taskussa. Tuohan 25 milliä nyt. Tuo on vähän kierrosa, niin ei ota oikein täysin selvää, mutta missä se tuolla on? Se on alareunasta taas niinkö 15 ja tältä yläreunosta paljon vähemmän, niin sitä kertakin mun mielestä siinä on aika hyvä. Siihen. Nyt. Saapa nähdä miten meille käy. On se niin mahdoton kirjelä nyt, että tiehän tuossa käy. Jos tuo rako pitäisi olla maks 12 milliä, niin sehän on tällä hetkellä 40 milliä. Aivan löysällä nuo kolat meillä. Onkohan se niin paljon venynyt tuo ketju jostain syystä nyt? Oliko meillä on tuossa tuota kierrettä? Ei siinä oo. Kyllä meidän hätyy tännekin käydä tekemään tuommoiset palaset. Näin se on nähtävä. Katoppa kun tuli kierroleikku. Mutta ei se ehkä haittaa. Nyt ruvetaan kirraa oikein urakalla. Tätä ei oo sitten nopeutettu. No nyt heti alkoi takkuamaan kun pääsi leuhuttamasta. Nyt pikkusen ajetaan, niin nähdään, että onko nuo suorassa. Käydäänpä kahtoon. Nehän on oikeinkin hyvät. Eikä se aita kun lähteä taas kokkeille. Ei muuta kuin tesmaamaan. Nuopan laitetaan ja sitten lähdetään kurvan tekkoon. Se on paskanlevityspäivä 3. Nyt alkamassa tuo pienen kolarremontin jälkeen. Jospa se nyt kestäisi loppuun asti, että se ei olisi enäänkö 8 kuormaa jäljellä, mitä pitäisi ajaa tänne, niin sitten aletaan kyntää niin mä oon pirusti. Ei kun menoksi sanoo Antti Lenoksi. On muuten paras gluteeniton leipä tämä oululaisen reissumies gluteeniton. Aivan heittämällä. Hyvä koostumus ja ei juurikaan edes huomaa eroa tavan leipää. No kyllä se huomaa, mutta on tosi hyvä gluteenittomaksi. Pääraaka-aineena kotimainen tattari. Ruukaan remontin jälkeen olla aina semmonen pikku jännitysmomentti, että miten ne alkaa nuo vehkeet aina pelaamaan sen jälkeen, mutta katsotaan. Ainakin vielä on kolat ihan suorassa. No ei oo vielä pompannut. Toivottavasti ei pomppaa. Miltä ne näyttää nuo kolat täältä? Kyllä ne näkyy suorassa kulkevan. Joo, eikä pompannut ennen. Voimma jatkaa. Mennään 7 kuormaa, kun saatiin tämä leväälle. Ei paha. Tuosta muuten huomaa, että kannatti odottaa vielä se muutama päivä. Äsken ajoin tuosta vierestä. Niin ei tullut minkäänlaista rantua. Ja tuossa on silloin kun koitettiin ihan ensimmäistä kertaa aloittaa. Pahan näköinen.
Mutta nyt se onneksi kantaa. Ei oo enää onkkena. No nythän täällä alkaa oikeanlaisia koneita olleen pihaa tää. Nytpä se olisi viimeinen paskakorma kyytis. Tuo kun saadaan leväilee sillai kunnialle, ettei kärry enää särry, niin saa olla vähän niin kuin jo voiton puolella. Huomenna sitten valtaisaa kyntämistä. Ei mitään, käydäpä levittämään tämä viimeinen kärryllinen. No se tuli kärry tyhjäksi ja kolakki on suorassa. Ei paha. Nyt lähdetään viemään tämä kärry takaisin sinne navetalle, niin saa talonväkikin levittää vielä omat paskansa tuolla. Ja sitten meikäläinen kääntää nokan kohti Lapin kylää ja ei muuta kuin elepymään vähäksi aikaa. Aamulla jatkuu. Tuosta kuulen luomu Herefortin, vai oliko ne limusiini ulkoville pihivit, niin sillä kelepaa lähteä iltapalan tekkoon. Ai. Yhtä juhlaa tämä kylvyntekoon.